Palvelukeskus Suvituulessa Joensuussa on vanhusten seniorikuntosalissa vilskettä. Harjoitusvuorossa on iäkkäiden miesten pienryhmä. Yleensähän käsitys on, että kuntosalilla harjoittelevat vain nuoret ja hyväkuntoiset. Laatusuosituksia ikääntyneiden ohjattuun terveysliikuntaan on antanut myös sosiaali- ja terveysministeriö. Miten nämä suositukset siirretään täällä käytännön toimintaan? No, me siirrämme ne sillä tavalla, että kaikki tämä harjoittelu, mikä tehdään, niin tämä perustuu tietoon. Se perustuu voimaharjoittelun periaatteisiin. Se on turvallista. Me tiedämme näiden ihmisten taustat, me tiedämme heidän sairautensa ja se, että se ei ole kohan vaan tehdään, vaan siinä on voimaharjoittelun perusteet ja siellä on tiedossa ne taudit, mitkä näillä ihmisillä on. Ja sitten, että se on säännöllistä ja sitten niin kauan jatkuvaa, että siitä olisi jotakin hyötyä. Jätetään hetkeksi ryhmä harjoittelemaan ja kysytään, mikä on asiantuntijan käsitys voimaharjoittelun merkityksestä jo toimintakyvyltään heikentyneelle ikäihmiselle. No, siitä on hyötyä nimenomaan toimintakyvyltään heikentyneille iäkkäille ihmisille, koska voimaharjoittelu on sellaista perustavaa laatua olevaa liikuntaa, joka parantaa tämmöisiä keskeisiä toimintakyvyn elementtejä, kuten juuri sitä lihasvoimaa. Miksi se on ikääntyvälle tärkeä? Jos ajatellaan tällaisia meidän jokapäiväisiä liikkeitä, kuten sitä, että nousee tuolista ylös ja kävelee tai kipee portaita, siinähän täytyy lihasten voimantuoton ylittää maan vetovoiman siihen ruumiin massaan kohdistama paine. Eli lihasten pitää pystyä voittamaan tämä ruumiin paino, jotta ihminen voisi liikkua ympäriinsä haluamallaan tavalla. No, nyt jos me ajatellaan ihmisiä eri ikävaiheissa, vaikka 30-vuotiaana henkilö on painanut 70 kiloa, eikä ole ikinä ajatellutkaan, että tuolista ylösnousu olisi mikään haaste. Mutta iän mukana tämä paino ei tuppaa laskemaan, mutta voima kyllä laskee, jolloin tällaiset tavalliset suoritukset muuttuu aika haasteellisiksi. Ja silloin voiman lisääminen on oiva keino parauttaa toimintakykyä sellaiseksi, että se mahdollistaa esimerkiksi tämmöisen arkipäivän tavallisen liikkumisen. Voiko iäkäs tehdä ihan maksimivoimaharjoittelua? Mun käsitykseni on se, että maksimivoimaharjoittelu on erittäin hyödyllistä iäkkäille ja se on usein tämmöisille huonokuntoisille ainoa tapakin harrastaa, koska kunto on heikentynyt niin paljon, että ei ole mahdollista tehdä mitään muuta kuin maksimiharjoittelua, koska kaikki harjoitteet on lähellä maksimia. Kestävyysvoimaa tarvitaan pidempiaikaisissa suorituksissa, kuten lumenluonnissa, mutta mihin tarvitaan nopeusvoimaa? Tilanne, jossa sitä vaaditaan, on esimerkiksi kun horjahtaa ja pitää korjata tasapainoa, niin nopeasti pitää ottaa tämmöinen korjaava askel. Se on myös hyvin tärkeää toimintakyvyn kannalta. Se on tietyllä tavalla vähän sellaista toiminnallisempaa voimaa. Ja se, että mikä henkilön tämmöinen nopeusvoima tai voimantuottoteho on, niin se riippuu luonnollisesti siitä, että mikä on hänen maksimivoimansa. Eli että mitä parempi maksimivoima on, niin sitä parempi on tämmöinen voimantuottotehokin. Miten itse ikäihminen on huomannut voimaharjoittelun merkityksen? Päivittäisissä askareissa ja kulkemisessa ja liikkumisessa, niin kuin rullattorin kanssakin, niin on paljon helpompi nyt kulkea kuin silloin, kun ei tahtonut pysyä senkä kanssa pystyssä. Ikäinstituutin koordinoimassa Voimaa vanhuuteen -ohjelmassa on ideoitu myös lapsiäitijumppa. Semmoinen tutkittu tosiasia on se, että naisen alarajojen lihasvoima alkaa laskea siinä 50 iässä. Jos ajattelee, että itse on noin 50 tai vähän yli, niin minkä ikäinen äiti on sitten? Ja äiti tarvitsee siinä vaiheessa ehdottomasti sitä alarajojen kuntoutusta ja että se lihasvoima pysyy yllä. Milläs nämä nuoremmat on saanut teidät mukaan tänne? No, varmaankin sillä, kun minä olen joskus ihan kaiken ennen vanhaa ollut vähän voimasti. Niin, että on vuosikymmeniä, vaikka nyt on välillä tietysti mennyt. Niin, olen voimistellut ihan kaiken. Tuntuuko sitä, että tämä niin kuin kehittäisi lihaksia ja kuntoa? No, minä näin vähän lajalla, että minä kahtena talvella olin vanhassa koneessa tuolla koivupihassa.
mutta ennen Sortovalassa, sieltä asti kun voimistelin. Oliko se vaikea houkutella tuota äitiä mukaan? Ei ollut. Ei, kun hän todella on aikaisemminkin ollut tämmöisissä laitteissa, niin kyllä hän lähti ihan mielellään. Säännöllisen harjoittelun oheen päivän jumppaliikkeeksi niin äideille kuin muillekin sopii tehokas pohjevenytys.